rakkaan. Mä voisin kysyä vähän uusi ala itselle. Tuosta on esityksestä puhuttu linkit erilaisiin esimerkiksi EU-tieteenalaisiin spesifeihin avoimen datan palveluihin. Onko se ne otettu, miten ne on yhteydessä tähän kansalliseen? Siis vaikka joku bioinformatiikka puolella on paljon jaetaan dataa. Ja... Joo, nämä on semmoisia, jotka... Joo, erittäin, erittäin hyvä kysymys. Niitä on siis paljon. No sekin on sen takia, että mulla ei niitä ole. Eikä itse asiassa mulla ei ole itselläni semmoista niin kuin täydellistä listaa, mistä mä en itse asiassa tiedä, onko meillä niin kuin, täydellistä listaa niin kuin olemassakaan. Se on iso kysymys, niin kuin, mistä keskustellaan ihan globaalisti, että mikä näiden tieteenalakohtaisten palveluiden ja repositorien ja muiden vastaavien rooli on versus kansalliset palvelut versus sitten niin kuin paikalliset palvelut. Eli tässä semmoista keskustelua käydään niin kuin jatkuvasti ja se, ne roolit ei ole niin kuin oikeastaan missään päin selviä muuten kuin että se tutkija päättää. Siinä on hirveän isoja tieteenalakohtaisia eroja, millaiset niin kuin käytännöt ja konventiot niin kuin on olemassa. On olemassa joitain semmoisia tieteenaloja, joita nyt en saa Suomessa, en saa suoraan päähäni, että mitä nämä nyt olikaan, se oli joku semmoinen vähän pienempi, mutta siellä niin kuin ne johtavat julkaisut edellyttää, että ne datat on julkaistu tietyissä tämmöisissä repositoreissa, joo, ennen kuin ne hyväksytään julkaistavaksi, joo, ne dokumentit. Joo, näin on. Mun ymmärtääkseni, mä tiedustelin jo 2000-luvun puolivälissä näistä asioista, ja mun mielestä kristallografia oli yksi tämmöinen esimerkki, että silloin piti olla jo kaikki datat julkaistu ennen kuin sai mitään auki sieltä. Aivan. Ja tässä, niin kuin Ville sanoi, niin tässä on juuri kysymys tästä, että tämä on todella, sä olet listannut tähän kalvoon, joka oli sulla siellä, niin ne mitä akatemia suosittaa näistä kansainvälisistä, sitten ATT-palvelut, sitten osa näistä kansallisista palveluista, mutta osa näistä kansallisista palveluista, sekä Clarin että meidän tietoarkisto, me ollaan osa eurooppalaista ESFRI-prosessin sisäistä tutkimusinfraa ja Euroopan tasolla muun muassa näitä ESFRI:ssä, eli Euroopan tutkimusinfraan tiekartalla, siellä on osa näistä sellaisista, jotka sopisi yhtä hyvin näihin, että tämä on tosi kompleksinen tämä tilanne ja tässä nyt ollaan juuri siinä tilanteessa, niin kuin sanoin, että sekä kansainvälisiä avaamisen palveluja, kansallisia ja tuota valtakunnallisia ratkaisuja ja sitten paikallisia ratkaisuja koko ajan tulee itse asiassa vielä lisää, että kyllä me ollaan siinä tilanteessa, että tutkijat ja tutkimusorganisaatiot joutuvat kohdallaan sitten ratkaisemaan se, että mitä palvelua he käyttää. Mutta ja tämä on itse asiassa iso haaste myös tällä kentällä, koska sitten tämä helposti menee fragmentoituneeksi, pirstaloituneeksi tämä tilanne. Ja kun sä puhuit tästä kuvailun tärkeydestä, aivan, se on ainakin mulla niin kuin käytännön kokemus, että mitä enemmän tutkijan työtaakkaa voidaan ottaa pois sillä, että asiantuntijat kuvailee niitä aineistoja, niin sitä todennäköisemmin niitä aineistoja oikeasti saadaan avattua ja hyvin kuvailtua. Ja siksi mun mielestä tämä sun pointti siitä, että näitä valtakunnallisia palveluja nostetaan esiin, on erittäin hyvä. Lisää kysymyksiä, kommentteja. Ole hyvä. Kuvailuun liittyen, kun me tullaan oppimassa, niin siellä on vielä sellainen kiinnostava termi kuin aineistokuratointi. Mitä se on? Kuratointi on, tämäkin on kirjaston ydinosaamisalueella, eikä ehkä meidän IT-ihmisten osaamispuolella, mutta se on siis, kuratointi tarkoittaa siis sitä, että siitä aineistosta tehdään semmoista, sen laatuista, että se on ikään kuin järjellisesti julkaistavissa. Eli kun jos ajatellaan datan elinkaarta, niin se raaka datahan on yleensä niin kuin se, miten sen nyt sanoin, se ei ole niin kuin sille järjestelmällisesti kaunista, vaan se on sitä, mitä mittalaitteesta tulee, se on niin kuin, tai sitten maailmalta tulee, tai kerätään Twitteristä, tai mistä kyselyaineistoista, tai jostain tämmöistä. Että se nyt on sitten sen näköistä, josta sitten lähdetään prosessoimaan sitä, ja se niin kuin muodostetaan tämmöistä niin kuin jollakin alueella puhutaan tämmöistä tidyn dataseteistä, jossa niinku on siivottu se semmoiseen muotoon, että sulla on yhtä muuttujaa vasten yhdet arvot yhdessä sarakkeessa ja yksi mittaus tai niinku havainto on yhdellä rivillä. Ja sitten kun se on saatu tämmöiseen niinku siistiin muotoon, josta sen voisit muille tutkijoille jakaa, niin tämä prosessi on, joo, sisältää tätä toimintassa, on niin kuin tätä kuratointia ja siihen on sitten erilaisia työkaluja, mutta niitäkin on aikamoinen määrä ja se, että palveluna tämän kuratointipalvelu voi olla kanssa semmoinen, joka niin kuin hyödyttää jossain tapauksessa tutkijoita ja ainakin opastaminen, avustaminen, neuvonta, että miten sitä sitten tehdään. Siinä on data science on tämmöinen, mikä sen suomenkielinen muunnos sitten onkaan. Ihan tapa tiedä.
Niin se on vähän sitä, että mikä tekee sitä kuratointia myös omalta osaltaan. Meillä tuolla yhteiskuntatieteessä tietoarkistoissa niin tämä on ihan arkipäivää, että kun meille tulee joku tyypillisesti serviaineisto jostakin hankkeesta, niin me pyydetään aina tietenkin se tiedonkeruuinstrumentti kyselylomake. Meidän ensimmäinen homma on siellä katsoa, että ne tiedot oikeasti vastaa sitä tiedonkeruuinstrumenttia, ja aina ei kyllä näin valitettavasti ole. Ja se, jolloin sitten me pudotetaan pois sieltä semmoisia tutkijaryhmän tekemiä uusia muuttujia ja muita, ja sitten me dokumentoidaan aineistoja ja pannaan se verkkoon ja sitten tiettyjen käyttöehtojen nojalla saatavaksi tutkimuksen, opetuksen ja opiskelun jatkokäyttöön. Mutta kuratointi sitten pidemmällä aikavälillä voi olla myös sitä, että kun jatkokäyttäjät huomaavat jotakin ongelmia siinä aineistossa tai lisäävät siihen jotakin tietoa ja tuovat siihen lisäarvoa, niin jokin taho vastaa myös sitten siitä, että siihen aineistoon lisätään tätä lisäarvoa, ja se on nyt myös tätä kuratointia. Ja tässä nyt on juuri myös se yksi ongelma, että jos me pannaan niin kuin liikaa niin kuin paikallistasojen varaan tämä, ja tutkijoiden varaan tämä, niin kuin tämän aineistojen kuratointi, niin mun aika valistunut veikkaus on, että siitä ei tule yhtään mitään, koska eihän tutkijat tietenkään varsinkaan tätä pitkän aikavälin kuratointia voi ottaa hoitaakseen, koska heille ei makseta siitä. Lisää vielä, oliko vielä jollain, ennen kuin päästetään tuuliprojekti irti. Jos ei ole, niin mennään seuraavaan esitykseen. Kiitos Ville. Sitten tulee, te tulette varmaan molemmat tänne, eikö vaan? Eli Jari Friiman ja Minna Aukas, ja aineistohallinta ja työkalujen datanhallintasuunnitelmien tekemiseen. Tässä on käynnissä oleva hanke, ATT-hanke, joka nyt sitten kertoo, mitä he ovat tekemässä. Olkaa hyvä. Joo, hyvää aamupäivää kaikille munkin puolesta. Mä oon siis Minna Ahokas. Mä tuun avoimen tieteen ja tutkimuksen hankkeesta ja tarkemmin sanottuna Tuuli-projektista, jossa on koordinaattorina. Ja tässä hyvin tiiviissä esityksessä ajattelin kunnianhimoisesti puhua vähän näistä kaikista, eli lyhyesti aineistohallinnasta avoimen tieteen näkökulmasta, sitten tästä meidän Tuuli-projektista ja sitten rahoittajia kiinnostavasta teemasta, eli mitä se hyvä datanhallintasuunnitelma, minkälainen se pitäisi olla rahoittajan näkökulmasta. Ja sitten tuon terveisiä meidän tutkijatyöpajoista, joita pidimme kesäkuussa Helsingin yliopistossa, minkälaisia terveisiä he lähettivät rahoittajille liittyen aineistohallintaan ja datanhallintasuunnitelmiin. Ja sitten kollegani Jari Friiman Tuuli-projektista esittelee vähän tarkemmin vielä, että minkälaisesta työkalusta on kyse. Mutta avoin tiede ja aineistojen avaaminen siis edellyttää tutkimusaineistojen ja niiden tutkimustulosten avointa jakamista ainakin siinä määrin, kun se vaan on mahdollista. Ja tämä tarkoittaa sitä, että sitä aineistohallintaa pitäisi myös suunnitella jo siinä vaiheessa, kun tehdään sitä tutkimussuunnitelmaa. Se tarkoittaa aineistojen keruun, käytön, säilytyksen, jatkokäytön suunnittelua. Eli ylipäätänsä hyvää aineistohallintaa. Ja hyvä aineistohallinta tarkoittaa sitä, että se tutkimusdata on esimerkiksi kuvailtava ja tallennettava siten, että se avaaminen ja jatkokäyttö on mahdollista. Eli tähän liittyy muun muassa tämä metadata, mistä jo tässä puhuttiin. No, aineistohallintasuunnitelma, englanniksi Data Management Plan, se on usein joko osa sitä tutkimussuunnitelmaa tai jollakin tavalla osa sitä, joko suoraan sen sisällä tai erillisenä dokumenttina. Esimerkiksi Suomen Akatemian hakemuksissahan se on siellä tutkimussuunnitelman sisällä yhtenä osana. Ja tähän aineistohallintasuunnitelmaan sisältyy tutkimusdataa koskeva osuus, eli hallintasuunnitelma koko sen datan elinkaaren ajalle. No, tällä hetkellä siis eri rahoittajat pyytää aika eri muotoisia suunnitelmia, mutta se perussisältö on yleensä karkeasti ottaen sama, ja se vaadittu tarkkuustaso sitten vaihtelee. Yleisesti ottaen siinä suunnitelmassa kuvataan, miten se aineisto hankitaan, miten sitä käytetään, miten ja missä sitä säilytetään, ja miten mahdollistetaan sitten se jatkokäyttö, kun se hanke on päättynyt. Ja sitten suunnitelmassa olisi tarkoituksenmukaista kertoa myös sen tutkimuksen alussa ennen sitä tai sen aikana tehtävistä sopimuksista, jossa sitten sovitaan tarkemmin vastuista ja velvollisuuksista, esimerkiksi omistajuuskysymyksistä, lisensseistä, kustannuksista ja niiden kattamisesta.
No, datanhallintasuunnitelma, joka on osa sitä aineistohallintasuunnitelmaa, se koskee nimenomaan sitä tutkimusdataa. Eli siinä pitäisi kuvata niitä yleisiä periaatteita, joita siinä projektissa noudatetaan, jotta se kerättävä tutkimusdata se pysyy turvassa, eheänä, ymmärrettävänä. Se on käyttökelpoista paitsi sille projektille itselleen, myös yhteistyökumppaneille sen projektin aikana. Ja sitten se olisi löydettävissä helposti ja uudelleen käytettävissä sen tutkimushankkeen päätyttyä. No, auttaaksemme tutkijoita tässä datahallinta-asiassa, niin teemme kovasti töitä nyt sen eteen, että me saataisiin aikaiseksi työkalu tähän datanhallintasuunnitelman tekemiseen. Meidän projekti on alkanut vuoden 2015 alussa. Alkuvuodesta ensi vuonna päästään pilotoimaan työkalua. Ja meidän tavoitteena on kehittää Suomen tutkimusorganisaatioille yhteinen työkalu, käytännössä tämmöinen verkkopohjainen palvelu näiden datanhallintasuunnitelmien tekemiseen. Tässä projektin myötä me samalla tuetaan tutkimusorganisaatioita siinä, että he saisivat kuntoon tukipalvelut, joita tarvitaan tähän datan hallintaan. Eli niin kuin tässä on jo aiemmista esityksistä käynyt ilmi, niin siihen datahallintaan kuuluu paljon sellaisia asioita, joissa tutkija on aika ymmällään, kun se lähtee tekemään sitä suunnitelmaa. Eli korkeakoulussa tarvitaan tukipalveluja siihen, ei vaan siihen datan kuratointiin, vaan muissakin vaiheissa ja jo siinä suunnitelmavaiheessa tukemaan niitä tutkimushankkeita. Me toimitaan käyttäjälähtöisesti, mikä tarkoittaa sitä, että me kuunnellaan niitä tutkijoiden tarpeita ja aika tarkkaan pyritään palvelemaan nimenomaan niitä tutkijoita. Me perustetaan tämä työkalun kehitys avoimen lähdekoodin ratkaisuun. Meillä on testissä useita työkaluja, joista nyt esimerkkinä tämä DMP Online ja DMP Tool, ja pyritään valitsemaan paras mahdollinen työkalu tutkijoiden käyttöön. Helsingin yliopisto koordinoi tätä meidän Tool-projektia, ja myös on ensimmäisenä pilotoimassa tätä työkalua sitten ensi keväänä. Tässä näkyy vähän, miten tämä meidän projekti rakentuu. Meillä on 4 erilaista työryhmää. Sitten meillä on tämä meidän Tuuli-projektitoimisto, josta minä tulen. Ja sitten meillä on ohjausryhmä. Eli käyttäjäryhmä keskittyy ennen muuta siihen käyttäjänäkökulmaan. Siellä on tällä hetkellä pidetty tutkijatyöpajoja, tehty tutkijahaastatteluja ja kerätty tutkijoiden näkemyksiä ja kokemuksia aineistohallinnasta. Sitten meillä on ohjeryhmä, jossa pyritään tekemään tämmöiset alkuun tämmöiset hyvin yleisluontoiset yhteiset ohjeet, joita voidaan sitten myöhemmin täydentää esimerkiksi organisaatiokohtaisesti. Ja välineryhmä tekee parhaillaan kartoitusta siitä, että mikä työkalu me otetaan pohjaksi tähän meidän suomalaiseen työkaluun. Ja miettii jatkossa sitten integrointeja, esimerkiksi integrointeja just rahoitushakuihin. Sitten meillä on kovin hellyttävältä kuulostava vertaistukiryhmä, joka tarkoittaa käytännössä sitä työtä, mitä tehdään yhteistyössä eri tutkimusorganisaatioiden kanssa, jotta saataisiin nämä tukipalvelut pystyyn. Eli siinä vaiheessa, kun työkalua aletaan käyttää, niin tutkijoilta tulee paljon kysymyksiä ja heille pitäisi olla sitten tukea tarjolla. Tässä tämmöinen pikainen katsaus siihen, mitä tahoja meillä tällä hetkellä on mukana. Ja ilokseni huomasin, että Tekesin kalvoissa oli tuossa alussa myös maininta Tuulista, eli seuraaviin slaideihin sitten laitan Tekesin mukaan. Myös meillä on työryhmissä kaikkiaan 43 henkilöä tällä hetkellä. Tulevat hyvin eri puolilta Suomea, korkeakoulusta, tutkimusorganisaatioista ja vielä mahtuu mukaan. Eli jos rahoittajat haluavat mukaan, niin helpoin tapa olisi lähettää oma edustaja näihin meidän työryhmiin ja osallistua ihan käytännössä siihen työskentelyyn. Sitten mä ajattelin tiiviisti käydä läpi sitä, että mitä se aineistohallinta on rahoittajan näkökulmasta. Mä otin nyt esimerkkejä, tai oikeastaan koostin tämän lähinnä brittiläisten esimerkkien mukaan, eli miten kansainvälisesti ohjeistetaan näitä henkilöitä, jotka arvioi rahoitushakemuksia, niin tarkastelemaan niitä aineistonhallintasuunnitelmia. Eli minkälaisia elementtejä siellä pitäisi olla, mitä sen arvioitsijan pitäisi huomioida niissä. Mitä niissä arvioidaan? No, niissä arvioidaan sitä suunnitelman tarkoituksenmukaisuutta, toteuttamiskelpoisuutta, realistisuutta. Sitten siinä pitäisi näkyä, että jos siinä noudatetaan jotain tiettyä datapolitiikkaa. Nyt useissa suomalaisissa korkeakouluissa kirjoitetaan tällä hetkellä kovaa vauhtia omaa datapolitiikkaa. Helsingin yliopistolla jo se on.
Eli siellä kun tutkimushankkeet tekee suunnitelmaa, niin heidän on huomioitava se heidän oman organisaationsa datapolitiikka. Sitten siinä suunnitelmassa pitäisi näkyä, että hyödynnetäänkö mahdollisesti jo jotakin käytettävissä olevaa avointa dataa. Vai onko tarkoituksenmukaista tuottaa siinä hankkeessa uutta dataa? Ja annetaanko siitä datan tuottamisesta tarpeeksi tietoa? Ja onko sitten tämä datan tuottaminen ja siihen liittyvät suunnitelmat tarkoituksenmukaista sitten tähän koko tutkimussuunnitelmaan ja näihin ilmoitettuihin metodeihin nähden? No sitten annetaanko siitä datasta, sen formaateista ja säilyttämisestä riittävästi tietoa? Aineiston dokumentointi ja metadatastandardit. No, tämä on just se osuus, joka on sen datan jatkokäytön kannalta niin erittäin tärkeä. Ja tämä on semmoinen kysymys, jonka kohdalla tutkijat on yleensä ihan ymmällään. Ja kun heiltä kysytään, että no, mitä metadatastandardeja aiot käyttää, niin ainakin meidän tutkijatyöpajoissa todettiin, että ai mitä ne metadatastandardit on. Eli kuvaillaanko siinä sitä datan digitaalista formaattia, standardeja, koodeja tai muuta sellaista. Sitten säilytys, varmuuskopiointi ja turvallisuus. Kuvaillaanko siinä hakemuksessa tutkimusinstituution tallennus- ja varmuuskopiointikäytäntöjä riittävästi? Annetaanko tietoja mahdollisesta pitkäaikaissäilytyksestä ja siihen varautumisesta? Ja kuvaillaanko sitten turvallisuusriskejä, jotka saattaa liittyä siihen aineiston keräämiseen ja sitten myöhempään jatkokäyttöön? Esimerkiksi anonymisointi on tällainen kysymys, joka pitäisi siinä suunnitelmavaiheessa jo huolehtia. Ja sitten voi olla kryptaukset, turvaluokitukset, tämän kaltaiset kysymykset. No sitten copyright- ja omistajuuskysymykset. Käykö siitä suunnitelmasta ilmi, että onko näistä jo sovittu tai miten niistä aiotaan sopia, käsitelläänkö siinä ylipäätänsä tätä? Ja aineiston avoimuus ja jakaminen. Kuvataanko siinä suunnitelmassa, että millä edellytyksillä se on ylipäätään mahdollista ja millä aikataululla sitä voidaan jakaa avoimesti. Ja tähän nyt liittyy se, että tosiaan kun niitä datasetteja kertyy, niin ne vaatii ainakin jonkinasteista siivoamista ennen kuin niistä on hyötyä kenellekään muulle. Ja tässä nyt tulee sitten kysymykseen myös ne korkeakoulujen ja kirjastojen kuratointipalvelut. Sitten erilaiset vastuut. Miten siinä hankkeessa on jaettu ne aineistonhallintaan liittyvät vastuut? Ja tarvitaanko niissä apua kenties sen hankkeen tai tutkimusinstituution ulkopuolelta? Ja onko näiden vastuiden yhteydessä huomioitu se koko tutkimuksen elinkaari? Eli tässä on tosi monta tällaista yksityiskohtaa, mutta käytännössähän se tekstipätkä, mitä aineistonhallintasuunnitelmaksi kutsutaan, niin se voi olla semmoinen hyvin tiivis pätkä tekstiä siellä tutkimussuunnitelman lomassa. Mutta yksityiskohtia on paljon. No, tämä datahallintasuunnitelma ei ole muuttumaton dokumentti, eli tarkoituksenmukaista ei ole se, että silloin suunnitteluvaiheessa kirjoitetaan dokumentti ja sitten se on siinä, ja sitten ehkä hankkeen päättyessä mietitään, että no toimittiinko näin. Vaan sitä suunnitelmaa pitää täydentää sen hankkeen aikana ja muuttaa tarvittaessa. Sitten tämä lupaamani tutkijoiden näkökulma. Eli meillä oli tosiaan kaksi työpajaa, toinen Kumpulan kampuksella ja toinen Keskustakampuksella, ja yhteensä osallistujia oli 24. Ja joukossa oli hyvin eri vaiheissa uraa olevia yliopistolaisia. Siellä oli vasta ihan ensimmäisen tutkimussuunnitelmansa tehneitä jatko-opintoja aloittavia tutkijoita ja sitten oli professoritason varttuneempia tutkijoita. Ja tutkijat oli tosi hyvin perillä siitä, että esimerkiksi Helsingin yliopistolle merkittävissä rahoitushaussa, kuten Horisonttihaussa tai Suomen Akatemian rahoitushaussa, vaaditaan jo aineistonhallintasuunnitelmaa. Eli tässä Horizon 2020 haussahan se liittyy tähän pilotointikokeiluun. Mutta aika monella heistä ei ollut kunnollista kokemusta aineistonhallintasuunnitelman laatimisesta. Eli se ensi kosketus oli ehkä tullut siitä, että luetaan Suomen Akatemian rahoitushakuohjeet. Ja sitten huomataan, että aha, täällä vaaditaan tällaista. Ja tutkijoiden päällimmäisenä toiveena tietysti meille oli se, että pitäisi olla sellainen helppo sapluuna, jonka he sitten vaan liittää tutkimussuunnitelmaan. Ja tästä kävimme aika pitkää keskustelua, että tämä copy-paste-malli ei nyt ole se tarkoituksenmukaisin, että vaikka on tiettyjä lauseita, joita esimerkiksi kirjaston datatukipalvelut voi heille vinkata, että sisällytä tämä sinne, niin on kuitenkin tarkoituksenmukaista, että jokainen miettii sen oman tutkimuksensa ja oman aineistonsa kohdalla, että mikä on se
oikeanlainen suunnitelma, joka sitä palvelee. Ja sitten tietysti siellä oli tätä muutosvastarintaa, että ei apua, nyt tulee ylhäältä käsin hallinnosta taas joku pakkotyökalu, hirveästi lisää työtä, miksi tällaista pitää tehdä. Mutta tämä johti erittäin avartaviin keskusteluihin. Ja lopputoteamana uskaltaisin sanoa, että ainakin nämä työpajoissa olleet tutkijat näkivät tämän win-win-tilanteen, että tässä nimenomaan palvellaan myös sitä tutkijaa. Sitten mä poimin tätä tilaisuutta varten sieltä sellaisia kommentteja ja toiveita tutkijoilta, jotka kohdistuivat nimenomaan rahoitushakuihin. Eli ne heistä, jotka olivat jo tehneet näitä aineistohallintasuunnitelmia, niin oli kiinnittänyt huomiota siihen, että kun he saa palautetta rahoitushakemuksesta, niin siellä onkin kovin niukasti tai ei lainkaan palautetta siitä aineistohallintasuunnitelmasta. Eli siihen toivoivat, että kiinnitätte huomiota, että näitä lausunnon kirjoittajia ohjeistettaisiin myös siihen, että he osaisivat sitten arvioida näitä aineistohallintasuunnitelmia ja antaa tutkijoille palautetta niistä. Ja sitten he toivoivat rahoittajilta jonkinlaista kannanottoa ja kommenttia siihen, että millaista tukea tarjotaan sitten siinä tutkimusprosessin loppuvaiheessa tai hankkeen päättymisen jälkeen siihen datan siivoamiselle ja muulle käsittelylle, jotta se saataisiin sitten jatkokäyttöön. Ja ohjeistusta ylipäätänsä siihen, että miten ne datan hallintaan liittyvät kulut ja ajan käyttö tulisi huomioida siinä budjetoinnissa ja miten rahoittaja ylipäätänsä suhtautuu tällaisiin kuluihin. Sitten siellä keskustelussa todettiin, että tutkijoiden olisi helpompi vastata näihin esimerkiksi rahoittajien vaatimuksiin ja ylipäätänsä aineistohallintakysymyksiin, jos tutkijoille tarjottavat erityyppiset datan tallentamiseen, jakamisen ja jatkokäytön mahdollistavat palvelut on kunnossa. No kuten tästä Villen esityksestä kävi jo ilmi, niin sen eteen on paljon jo Suomessa tehty töitä ja ATT-hankkeessa koko ajan tehdään töitä sen eteen, että palvelut olisi kunnossa. Tässä dian alareunassa on vielä linkki tuohon laajempaan raporttiin, joka koskee näitä tutkijatyöpajoja, ja sinne on tulossa raportteja myös muista korkeakouluista tämmöisistä vastaavista tutkijahaastatteluista, eli jos